Puhutaan tänään tällaisesta mielenkiintoisesta aiheesta kuin erottautuminen B2B:ssä. Siis sehän on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että jos meidän pitää valita joku toimittaja jollekin tuotteelle tai asialle, niin että ne toimittajat erottuisi toisistaan. Että me voidaan valkata, että otetaanko me tämä, milloin on keltainen logo ja halvat hinnat vai sininen logo, hieno toimisto ja vähän kalliimmat hinnat vai tämä, missä on tämmöinen hauska flanellipaitainen maskotti tyyppisesti. Ja toivottavasti vielä vähän eri tasolla erottaudutaan kuin pelkällä logon värillä ja hinnalla. Mutta karrikoidusti. Karrikoidusti, mutta ajatuksena on just se, että me pystyttäisiin niin kuin ideaalitilanteessa, kun me halutaan saada joku juttu aikaiseksi, niin ottamaan monta eri palveluntarjoajaa ja selkeästi kategorisoimaan ne, että nämä tekee tätä tällä tavalla, nämä tekee sitä tällä tavalla, mikä on lähempänä meidän arvoja ja maailmankuvaa. Niin, ja tämähän on mennyt niin, että kun porukka, jotka tekee markkinointia tai viestintää tai on päättämässä tämmöisistä näkyvyysasioista, niin on ollut yleensä niissä kaikissa saman alan firmoissa duunissa tai katsoo esimerkkiä samoista paikoista, mikä ajaa meidät helposti siihen, että kaikki näyttää ihan samalta ja sä et enää tiedä kuka on kuka. Just näin, tämmöiseen banaaliin mimeesiin. Kopioidaan kaverin keskinkertaisuutta, joka kopioi kaverin keskinkertaisuutta ja mennään sillä spiraalilla alaspäin. Siis tästä on ihan dataakin olemassa. Gartnerin tämmöisen 2023 vuonna tulleen Rapsan mukaan B2B-markkinointi on niin ylikyllästynyttä globaalisti, että 75% ostajista ei pysty erottamaan toimittajia toisistaan. Eli kun sulle lävähtää jostain vaikkapa web-devauksesta muutama eri tarjous, niin sä et näe mitään varsinaista eroa niiden toimittajien välillä, jolloin nämä palvelut hyödykkeistyy sellaiseksi, että se on helposti sitten vaan niinku hintakilpailua, minkä pohjalta sitten niissä päätöksenteko- ja ostokomiteoissa tehdään se valinta. Ja sehän ei niinku yleisen bisneksen kannalta ole hirveän hyvä juttu, jos se ainoa niinku keskustelu liittyy siihen, että saadaanko me tuosta 500 € alennusta. Mutta tässä on toinen keskustelu, ihan siis jännä kulma on se, että onko kaikki bisnekset löytänyt vaan niin hyvän lakipisteen, että ne ei niinku niin onko ne vaan niinku optimoitu? Niin kaikki on niin hyvin. Siis se johtuu siitä, että kaikki on piikannut. Kyllä. Mutta sitten toinen niinku tähän vaikuttava tekijä on se, että tämmöisen Forresterin arvion mukaan 70% ostajista muodostaa mielipiteensä organisaation online-presenssin pohjalta ennen ensimmäistä keskustelua. Elikkä jos joku on sopinut vaikkapa meidän kanssa tapaamisen, niin 70% porukasta on käynyt meidän ländärillä, katsonut jonkun someprofiilin, käynyt ehkä katsoa tätä podia 3 sekuntia ja kategorisoinut omassa päässään silleen, että onko tämä hyvä vai ei. Ja se on niinku hirveän vaikea siinä tapaamisessa sit enää kääntää sitä johonkin suuntaan. Että jos ne sun digitaaliset touchpointit silleen, someprofiilit, ländärit, mikä ikin tällainen kosketuspiste, jos ei se ole niinku jiirissä, niin porukka saattaa jo miettiä silleen, että tämä saa olla niinku aivan superstara siinä one-on-one tapaamisessa, että se enää nousee tosta. Ja mulla on ihan tasan sama efekti kävi just tänään. Mulle soitti yksi buukkaustoimisto ja myi buukkipalveluita. Mä olin silleen, että ihan kiinnostavaa ja hinta oli todella kohdillaan. Mutta sitten kun mä kävin ländärillä, niin valitettavasti sen ländärin pohjalta niin mä en pysty ostamaan tätä palvelutarjoajaa. Siis heikosti dokumentoidut referenssit, todella geneeristä stokkikuvaa, ehkä vähän sellaista chat-GPT-hajusta kopyä. Kaikki elementit viittaa siihen, että nämä tyypit ei tee tätä niin kuin silleen tosissaan sellaisella standardilla, missä mä tykkään, että ihmiset, joiden kanssa mä tekee asioita. Just näin. Ja toi on mun mielestä se niin kuin yksi tosi keskeinen juttu, että signaloit se sitä, että sä oot jollain tavalla tosissaan sen sun niin kuin substanssis kanssa, kun tehdään tällaista asiantuntijabisnestä. Niin, tai että kun sun kanssa tekee, niin sä oot hyvissä käsissä. Kyllä. Että se homma tulee hoidettua. Tuohon ehkä jos vetää niin kuin todella löyhä ja nopea niin kuin B2C-esimerkki, että jos ostaa jotain tuotetta ja sitten rullaa niitä arvosteluja läpi, ja siellä on joku just semmoinen, sä oot miettinyt, että onkohan tämä niin kuin, toimiikohan tämä juttu, ja sitten siellä on se 1 tähden arvostelu, mikä sanoo, että no tämä itse asiassa tämä akkukesto tässä on ihan paska. Niin se on aika vaikea kääntää enää sen jälkeen sitä, vaikka siinä olisi minkälainen myyntiprese. Just koska näin. Sä luotat siihen yhteen tyyppiin, joka on testannut sitä laitetta ja kirjoittaa sen kommentin sinne enemmän kuin niihin niin kuin yrityksen itse tekemiin juttuihin. Ja tässä me päästään just siihen pointtiin, että luottamus on nyt niin kuin tärkeämpää kuin ikinä, että ihmistähän googlaa palveluita silleen, ne kirjoittaa Reddit ja asia X ja yrittää etsiä aitoa diskurssia ja keskustelua
johonkin tuotteeseen tai palveluun liittyen, jolloin kaikki tällainen niin kuin, mitä sä et voi masinoida, mitä ihmiset puhuu susta sun selän takana, minkälaisia arvioita ne jättää, miten ne puhuu niiden kavereille tai kollegoille tai muille siitä, että mikä se sun palvelun laatu ja kokemus siitä on. Ja tällaisia juttuja, jos se kokemus ei oikeasti ole hyvä, niin on ihan todella vaikea masinoida tai mitenkään niin kuin kikkailla. Et silloin se vaan pitää mennä siihen, että se niin kuin palvelu on oikeasti mintissä. Mutta puhutaan tästä niin kuin erottautumisesta. Siis sehän on niin kuin tosi helposti sanottu, että no ollaan vaan vähän erilaisia kuin muut. Mutta se, että sä erottaudut jollain tavalla, niin sehän vaatii aina niin kuin pokkaa positioida itsesi johonkin, missä kaikki muut ei ole. Että sanotaan, että sä pistät hodariständin pystyyn, joka on vegaaninen ja siellä myydään mateeta. Nämä on ne niin kuin erottautumistekijät, että lähtökohtaisesti kaikki on vegaanista ja sitten myydään tällaista niin kuin lattarihenkistä, ehkä suomalaisen kulttuuriin vähän epätavanomaista juomaa. Ja tämä on se, mitä mä lähden hakemaan. No mitä sitten, kun mulla on tyypit, jotka, tiedätkö, on menossa viikonlopuksi tuskaan ja ne haluaisi ottaa semmoisen niin kuin HK Bleu, kunnon makkarasetin ja kaljan. Mähän en pysty palvelemaan näitä tyyppejä ollenkaan. Mä erottaudun, mutta mä juoksen kohti sitä riskiä ja mähän niin kuin alienoin osan tästä mun kohderyhmästä. Nimenomaan, toi on muuten siis hyvä esimerkki myös just se, että jos sä tavoitat tämän sun vegaanihodari, matee, kohderyhmän ja ne fanittaa sua ja sit sä muutat sen. Vähän niin kuin mitä Round just vähän aikaa sitten teki. Otti lihatuotteet ja muut myyntiin, niin sit alkaa tulla heti se niin kuin niistä alkuperäisistä asiakkaista, jotka tykkäsivät siitä, että vegaanidonitseja meille, minun kaltaisilleni, niin sit ne alkaa suuttua siitä. Kyllä. Sä muutit sitä konseptia myöhemmin. Ja B2B:ssä siis tällaisia niin kuin arvolähtöisiä erottautumistekijöitä tai ylipäätänsä erottautumistekijöitä on ihan super vähän. Niin siis sulla on ihan sika vaikea löytää vaikkapa, tai mä en ole googlannut, mutta vaikkapa tilitoimisto, joka olisi silleen tosi vaikka päästökriittinen, että se olisi silleen, että me ollaan tietysti niin päästönegatiivinen kuin ikin voi olla. Ja se näkyy tällaisilla tavoilla. Eikö susta olisi aika kiva ostaa sellaiselta, joka tiedätkö silleen, että se koko toimisto on tehty jostain kierrätetyistä pahvilaatikoista. Sä oot silleen, että mä oon täällä ekotoimijalla, hell yeah. Tai jotenkin silleen, että meillä on sellainen niin kuin puhelinvastaaja-operaattori, että se kertoo joka kerta vitsin, kun sä soitat siihen. Vaikka generoi siihen jonkun läpän. Tai tiedätkö, tommosia juttuja, mistä jengi oikeasti sanoo eteenpäin, että tämähän oli musta pikkasen erilainen kokemus. Tuollaista näkee ihan sika vähän, koska jotenkin me helposti redusoidaan ne meidän niin kuin ostajat semmoisiksi hyperrationaalisiksi roboteiksi, jonka takia sitä erottautumista ei ikin synny ja me puhutaan vaan datasta 30% tehokkaampaa, 4% halvempaa ja asiakastyytyväisyys 9,6 jollain asteikolla. Ja sitten kaikki on silleen, miksi tämä on niin tylsää ja kuivaa? Niin toi siis kun puhuu luovuudesta, niin se on siis just tämä klassinen, että jos sä haluat oikeasti erottua, niin sä haet silloin 10 tai 4. Kyllä. Että sä et hae sitä just 8 tai 7. Me puhuttiin tästä just Herdianin kanssa viimeisimmissä jaksoissamme. Mikä on mun mielestä siis, sehän raadollista. Että jos sanotaan, että sä oot vaikka vielä koeajalla tai oot jossain uudessa positiossa ja sit sä lähdet hakemaan sitä, että tää saattaa muuten olla myös ihan täys floppi. Jep. Että harva kehtaa tehdä noin niin kuin radikaaleja erottautumisia. Ja musta tuntuu, että nämä, jotka toimii just tässä kuluttajamarkkinassa, niin on marinoitunut siihen niin paljon, että millään mulla ei ole väliä kuin sillä 10 suorituksella. Niin enemmän vaan roiskitaan niin kuin sinne päin. Mutta sitten kun me pelataan tämmöisessä just firma- ja luottamuspelipuolessa, niin on vaan tärkeämpää, että sä et niin sanotusti kuse sitä hommaa. Niin sen takia me pelataan niin paljon turvallisuushakuisemmin. Jep. Mikä on sinänsä aika käänteistä, että on tämmöinen Google ja Motistan tutkimus, missä on saatu selville, että tunteet vaikuttaa ostopäätöksiin itse asiassa enemmän B2B:ssä kuin B2C:ssä. Oho. Eli jos mietit niin kuluttajamainontaa, sehän on täynnä sitä, että niin se eka premissi on, että herätetään joku fiilis ja assosioidaan ja positioidaan se tuote oikealla tavalla.
Mutta niin kun se vaikutus B2B:ssä on isompi. Ja tavallaan mä ymmärrän tämän tismalleen täysin, kun puhutaan monesti paljon isommista rahoista. Ja puhutaan siitä, että jos sä meet ostaa jäätelöpuikon, niin sun koko identiteetti ei ole siinä niin kuin on the line. Mutta jos sä ostat jotain skeidaa huonolta palveluntarjoajalta, sä nolaat itseäsi ja potentiaalisesti sun ura voi olla ohi jossain organisaatiossa, jossa sotket sun koko tiimin toimimaan jotenkin tunareitten kanssa, jolloin se fiilis siitä, mikä monesti on niin kuin pelko huonoa palveluntarjoajaa kohta, vaikuttaa ihan tajuttoman paljon. Tai sitten se, että jos joku toimija on niin kuin todella cool ja niihin sisältyy jotain semmoista, että me halutaan tehdä noitten kanssa, mitä mun mielestä esimerkiksi konsulttiyhtiöt kultivoi aika hyvin, että jos me halutaan se niinku paras insight jostain asiasta, niin me soitetaan tänne McKinseylle tai Boston Consulting Groupille, jotka tekee sitten sen 40 miljoonaa slaididekin sulle, mutta sulla on se fiilis, että nyt me ollaan niinku kuultu fiksuja jengiä, jotka työkseen yötä päivää crunchaa tätä niinku markkinadataa ja muuta. Mutta just se ajatus siitä, että aliarvioidaan ihan täysin se niinku puhtaan selkäydin reaktion ja viban merkitys. Mutta se on hauska silleen, että kun meiltäkin pyydetään paljon niinku, vinkkejä esimerkiksi, jos jotkut haluaa jotain sometoimistoa, jonkalainen me ei ihan suoraan olla silleen, joka tekisi vaikka silleen consumer TikTokia, niin se on jännä silleen, että kun sä suosittelet jotain brändiä, niin jengi on silleen, joo, hyvä, mä olinkin miettinyt. Tai sit silleen, että joo, ei. Ja sit sä kysyt, miksi ei? No, se ei välttämättä, se perustelu ei välttämättä ole niinku ollenkaan hyvä, mutta se on vaan silleen, ei. Ja toi on mun mielestä ollut aina niinku super mielenkiintoista, että miten liikaa me luotetaan siihen, että niillä niinku hienoilla numeroilla siinä ekalla slaidilla me saadaan käännettyä sen tyypin niinku mieli johonkin suuntaan. Mutta toi on kyllä ihan totta. Se on just se, mitä isompi päätös, niin sitä enemmän se on todennäköisesti vivapohjainen. Jep. Jengi ei mene datapohjaisesti naimisiin, niin kuin harvoin menee. Jep. Et se on niin kuin vivapohjainen ja aika iso päätös. Valtava päätös, kyllä. Et se on kyllä sama tuossa, toi oli hyvin freimattu ja nyt toi niin kuin data tekee järkeä, mitä toi tutkimus on saanut aikaa. Et näinhän se just menee, että kun me pelataan isoilla rahoilla ja meidän ura on siinä, niin sanotusti meidän ura on panoksena, niin totta kai siinä on joku semmoinen, että okei, mä luotan, että tämä menee maaliin ja tämä menee hyvin. Jep, ja kyllä meilläkin välillä, jos joku niin kuin frendi vaikka jossain firmassa suosittelee meitä toteuttaa joku keissi, ja se keissi menee ihan hyvin, niin ne sanoo jälkeenpäin, että että mua niin kuin, varsinkin aikaisemmin, kun me oltiin tehty juttuja vähän vähemmän ja oltiin vasta aloittelemassa, niin tyypit oli silleen, että onneksi te teitte tämän hyvin, koska totta kai mä haluan suositella teitä, mutta mä en ollut vielä ihan niin kuin varma, että pystyttekö te deliveraa tällaiselle vaikka isolle kansainväliselle yritykselle. Niin, tämä oli ehkä silloin, kun me oltiin tehty niin kuin pari vuotta ja meillä oli vielä pienempi toimisto ja tehtiin niin kuin pari hengen voimi. Mutta nyt se on myös ehkä toisinpäin silleen, että tulee itselle semmoinen paine, kun tajuaa, että siinä on joku, että jos just ystävä on suositellut, niin tajuu sen niin päin, että nyt pitää suoriutua niin kuin vielä paremmin sen takia, että tämä ystävä on niin kuin auttanut meitä. Just näin. Ja hänellä on tietyllä tavalla pääpölkyllä, niin se olisi niin kuin supernoloa tässä vaiheessa. Släkätä siinä kohtaa. Niin kuin, jep. Et mä pyysin nämä mun frendit tänne ja mitä ne teki, kaato suolaa booliin ja nukahti sohvalle, niin. Tyyppinen vertauskuva. Joo, mutta sitten kun puhutaan tästä niin kuin erottautumisesta, niin me ollaan tehty tästä jaksoja aikaisemminkin ja Samuli Salonen oli vieraana puhumassa niin kuin ajatusjohtajuudesta ja henkilöbrändeistä ja muusta, niin tämä bisneksen henkilövetoisuus ja sen niin kuin henkilövetoisuuden kiihtyminen ja tietyllä tavalla ehkä niiden jättibrändien eroosio, niin se on nyt se, mistä koko aika puhutaan. Se tulee niin kuin ihan kaikkialta koko aika meidän pöydälle. Ja musta tuntuu, että sitä ilmiöä vastaan on niin kuin sika vaikea taistella, ja se on myös semmoinen, mikä niin kuin monella brändillä tuntuu, että on tällä hetkellä niin kuin todella isossa sulatteluvaiheessa, että miten me navigoitaisiin tätä meidän niin kuin bisneksen henkilöitymistä silleen, että me ei voida
esimerkiksi lähettää meidän toimaria jossain isommassa firmassa. Me ei voida lähettää sitä joka ikiseen podiin ja haastatteluun ja sinne tänne tonne, mutta me tarvitaan ne niin kuin silmäparit niistä pikku niche-podcasteista ja niin kuin meidän pitää olla uskottavia siellä Reddit-kanavalla, että miten se oma asiantuntijuus jalkautetaan nettiin sellaisella tavalla, että se on niin kuin relevanttia. Ja mun mielestä tossa tullaan myös siihen, että ei ole semmoista one size fits all ratkaisua, mutta aina kun sä katot esimerkkejä firmoista, jotka tekee tollaisen asian hyvin, tuli mieleen vaikkapa se reaktori-ilmainen tekoälykurssi. Silleen, että mieti miten paljon sellaista niin kuin hemmetin hyvää brändinäkyvyyttä, että sun brändi X, tommonen yleishyödyllinen kurssi ja vielä just siinä kohtaa niin kuin, tekoälyn maailmanvallotusta, että ihmiset on tosi niin kuin semmoisessa sense-making-tilassa ja haluaa ymmärtää ja sitten, että se on niin uskottavasti toteutettu, että siitä tulee sellainen pieni wow-efekti, niin se on niin kuin käsittämätöntä, että se asiantuntemuksen valjastaminen sellaisella tavalla, että se on hyödyllistä sille yleisölle, niin se arvo on ihan mittaamaton, mutta tollastakaan niin tonkaan tasosta kurssia sä et silleen ehkä ihan tunnissa vedä läjään tai tiedät sä niin promptaa vaan jostain ChatGPT:stä ehkä. Toivottavasti. Niin, että tässä tullaan just aikaisemmissa jaksoissa käsiteltyynä paljon siihen niin vaivan näköön, että markkinassa, missä sun pitää erottautua ja kilpailla ja se kilpailet monesti sen kautta, että sun henkilöt on esillä ja näkyvillä, niin sitä on hirveän vaikea sille niin kuin täysin ulkoistaa ja se on niin kuin kylmää, kovaa vaivaa, mitä se vaatii ihmisiltä. Just näin. Siis tämä on ehkä niin kuin, jos loppukaneettina miettii, niin se just määrä ei korvaa laatua, se, että lähtee siihen niin kuin muuhun junaan, että kannattaa kuitenkin olla oma itsensä, että sillä sä niin kuin voit jollain tavalla erottua. Et miettii, että mitkä on niitä sun tai teidän yrityksenä niin kuin erottautumistekijöitä. Ja se niin kuin ei välttämättä ole se, niin kuin mikä ekana tulee mieleen, vaan se voi löytyä jostain niin kuin asiakaspalautteesta tai jostain muualta vähän syvempää se niin kuin oikea. Mitä jengi puhuu susta tai mitä sä oot kuullut, että minkälaisen suosituksen perusteella esimerkiksi sulle on tullut asiakkaita tai jotain muuta. Ja sitten just tämä internetin normaali sääntö, että on, tai mistä Mr. Beast esimerkiksi puhuu paljon, että helpompi tehdä 10 kertaa paremmin performoiva sisältö kuin 1 yksinkertaisesti performoivaa sisältöä. Ei ole helpompi hakea niinku yhtä viraalia oikeasti mietittyä. Just tällaista. Tekoälykurssi oli hyvä esimerkki, koska se on varmasti saanut paljon enemmän aikaan kuin sen, että sen huomion olisi hajauttanut 10 erilaiseen random-julkaisuun. Tai se sama vaivan käyttänyt siihen, että tehdään jotain niin kuin sitä, tätä ja 6. kamppislähtöä. Joo, ja sitten yksi keskeinen asia, mikä tässä tulee mieleen, on se, että keskitytään liikaa vaan siihen omaan tuotteeseen, keskitytään inkrementaalisiin hyötyihin, mitä se aiheuttaa, mutta ei ymmärretä, että se asiakas ei välttämättä ole siinä mindsetissä, että sitä kiinnostaisi siinä kohtaa edes ne featuret, vaan ne pitää vaan niin kuin löytää ne kipupisteet siitä asiakasorganisaatiosta ja puhua siitä kivusta ja sen lievittämisestä ja nimenomaan sen niin kuin subjektin kautta. Mutta joo, tuossa on siis geneeriset viestit ja sitten se, että pelätään olla mistään mitään mieltä. Siis kukaan tai harva on hirveästi tuon yläpuolella, että kyllähän mekin tässä bisneksessä ollaan paljon haettu sitä, että millä me erottaudutaan ja nyt se on mun mielestä löytynyt ainakin niin kuin yhtenä sellaisen ohjenuoran siitä, että tehdään intelligent contenttia, eli yritetään aina tehdä niin kuin informaatioarvoista, stimuloivaa, kiinnostavaa sisältöä, mikä jättää sen kuluttajan jollain tavalla rikkaammaksi niin kuin tiedollisesti ja ollaan nöyriä sen suhteen, että kaikki asiat ei kiinnosta kaikkia, vaan meidän pitää niin kuin kateroida aina sille tietylle kohderyhmälle spesifisti, mutta sekin sulkee pois tietynlaisen tekemiseen, että jos joku tulee sanoa, että se haluaa, että Italian Brainrot hengessä tehdyn kampanjan, missä myydään kumisaappaita, niin se ei niin kuin ole se, mitä me tehdään. Mutta sitten jos joku haluaa tehdä vaikkapa kattavan markkinakatsauksen
Etelä-Euroopan lomakiinteistömarkkinan kehitykseen audio- ja videomuodossa, niin me mielellään tehdään se. Mutta se ei silti tarkoita, että sen on pakko olla niinku banaalia tai niinku jotenkin sellaista, että kukaan ei jaksa katsoa sitä. Mutta siinä vaan ei yritetä hakea sitä matalinta yhteistä nimittäjää ja 15 sekunnin huomioon, vaan yleensä sellaista, niinku, että no tätä tyyppiä, oletetaan, että tätä tyyppiä kiinnostaa, se haluaa kehittyä ammatillisesti tai se haluaa sijoittaa paremmin tai se vaan muuten vaan välittää tästä asiasta sikana ja sitten lähdetään rakentamaan siihen päälle. Mutta joo, jos otetaan tähän loppuun vielä niin kun ihan nopeasti, että miten sitten tämä erottautuminen kannattaisi aloittaa tai miten sitä omaa erottautumispositioa pitäisi lähteä miettimään, niin mun ykköstipsi on ainakin se, että kilpailija-analyysi, ihan suoraan se, tiedä ketä muita tyyppejä siellä sun niinku, asiakasorganisaatiossa on, mitkä ne yleiset tahot on, jolta tarjousta pyydetään. Ja sitten yritä määritellä, niinku, kysy ChatGPT:ltä, että tee pieni diskurssianalyysi näiden ländäreiden pohjalta siitä, että mikä se sävy ja tulokulma ja positio ja perspektiivi näissä on tähän asiaan ja ongelmaan, niin sä löydät yleensä sieltä aika hyvin just sen samankaltaisuuden, että näissä kaikissa niin kuin oletetaan maailma tietynlaiseksi ja puhutaan tietyistä asioista, jolloin sä sit voit löytää, että mun kilpailijat ylen katsoo tämän ja tämän perspektiivin ja talking pointin kokonaan. No sitten toinen, mitä tulee mieleen on se, että siis testaile noita arvolupauksia asiakkaille. Mä oon monelle meidän asiakkaille esimerkiksi heittänyt tätä intelligent content-läppää silleen, kuulostaako tämä sun mielestä niinku fiksulta? Ja moni sanoo silleen, että joo, itse asiassa toihan niinku kuulostaa aika järkevältä, että nyt kun puhutaan brainrotista ja someaddiktioista ja niinku aivokorroosiota aiheuttavista sisällöistä, niin jos sä koittasit tavallaan hyväksyt sen pelin, että jengi kuluttaa sisältöä, mutta yrität tehdä semmoista, mikä niinku vähän edes rauhoittaa ja vaatii syvällisempää keskittymistä kuin se niinku hyperstimulaatio. Ja sitten toi, niinku, että missä mediumissa sä erottaudut, että se, että niinku, jos sä oot vaikka joku tällainen pikku B2B-asiantuntijatalo, siitä ei ole mitään iloa, että me aletaan tekemään tonne Clear Channelin mainostauluille jotain, että sä meidän vähäisillä rahoilla jotain pikkumainosta, vaan se, että esimerkiksi me kerätään siellä LinkedInissä ne tyypit, jotka Suomessa päättää, tekee niitä ostopäätöksiä niissä prosesseissa, missä me halutaan olla mukana ja yritetään vaikuttaa siellä niihin. Että etsitään tavallaan se, että missä ne meidän tyypit on ja sitten koitetaan erottautua niin kuin nimenomaisesti siinä kontekstissa, eikä silleen, että mikä välillä saattaa olla jengillä, että no kaikkien pitäisi vaan tietää, ketä me ollaan, mikä silleen ei ihan pienellä budjetilla onnistu. Tuo oli hyvä vinkki, mä otan tuosta korvan taakse toi testaa sitä sun myyntipitchiä tai erottautumistekijää jo olemassa olevilla asiakkailla tai tutuilla. Heitä sitä vähän niin kuin lauseiden keskellä ja testaa, miten se ländää, tuleeko siitä keskusteluja, herättääkö se mitään tunteita. Vähän niin kuin jengi treenaa stand-up-keikkaa, niin treenaa sitten seuraavaa tapaamista varten. Just näin. Ja kokeilee, että jääkö ne sun läpät elämään silleen, että jos sä sanot jotain, niin onko se jotain, mitä ihmiset sitten käyttää myös omana argumenttina. Tuleeko se myöhemmin sulle takaspäin just näin, vielä? että tunnistat sä niitä meemejä sieltä. Mutta se on pitkäkestoinen prosessi ja niin kuin sanottu, enemmän matka kuin määränpää, mutta mitä pidemmälle sä kuljet sillä erottautumisen polulla, sitä vaikeampi sut on enää tunkea sinne niin kuin kaikkien NS-geneeristen palvelutarjoajien kanssa niin kuin samaan nippuun. Just näin. Näihin tunnelmiin. Kiitos. Kiitos.